Tänään aiheena on siis graafinen käyttöliittymä. Siirrytään tuosta meidän tekstipohjaisesta käyttöliittymästä nyt sitten hiirivetoiseen systeemiin. Eli meillä on tämä meidän edelleen tämä oliokurssiprojekti, mutta testataan nyt sitten, että miten tehdään graafinen käyttöliittymä. Eli graafinen käyttöliittymähän tehdään nyt sitten sillä, että me tehdään uusi JavaFX-projekti. Tämä tuo mukanaan komponentit, me voidaan tehdä graafista ja valitaan tuosta JavaFX FXML application. Se on tässä se oikea. Ja annetaan tälle projektille nimi, se voi olla vaikka OlioFX. Mennään nyt tuolla Java 1.8, kun se kerran näköjään toimii. Työkoneella niin se ei toiminut, piti asentaa 1.7. No niin, eli tää loi meille nyt tänne uuden projektin, eli pyöritään nyt vähän aikaa tässä ihan tyhjässä projektissa, paitsi että tää ei ole tyhjä. Eli me saatiin, sen sijaan kun me luodaan tällainen perinteinen tekstipohjainen projekti, me saadaan vain yksi tiedosto, nyt me saatiin kolme tiedostoa. Eli lähdetään liikenteeseen siitä, että meillä on tää pääohjelma, OlioFX, joka on tää siis luokka, joka sisältää mainin, ja tää vaan ainoastaan käynnistää tämän ohjelman. Tässä myös voidaan määrittää sitten tiettyjä juttuja, esimerkiksi mistä löytyy tämä meidän käyttöliittymä. Se löytyy tästä toisesta tiedostossa, mikä meillä täällä on, ja sitten lopulta näyttää tämän itse ohjelman. Eli tänne ei periaatteessa tarvitse tehdä yhtään mitään. Sitten meillä on tämä käyttöliittymä. Tämä on ihan puhasta XML. Ja tätä voi tästä käydä editoimaan, jos haluaa. Mutta sitä voi editoida myös editorilla. Sen lisäksi meillä on tämä itse kontrolleri, mikä on periaatteessa niin kuin se kaikkein tärkein tässä näin. Eli tämä on luokka, joka pitää sisällään sen toiminnallisuuden, mitä me ollaan nyt sitten tämän käyttöliittymän kautta tekemässä. Ja kuten nyt huomattiin, niin tämähän ei ole siis ihan tyhjä tämä projekti. Eli meillä siis täällä käynnistetään jotakin. Tässä on se käyttöliittymä, mikä käynnistetään, ja täällä on se, niin kuin se toiminnallisuus. Me nähdään, täällä on tänne tehty jotain tekstiä jo. Eli jos me nyt ajetaan tämä ohjelma, niin sieltähän tuleekin tällainen graafinen ikkuna, jossa on click me-nappula, ja kun siitä painaa, niin tulee hello world tonne noin. Ja se tulostaa myös konsoliin, että you clicked me. Eli täällä on tällaista pientä toiminnallisuutta. Eli tässä ne lukee ne toiminnallisuudet, mutta kurkataan ensin tätä. Niin meillä on tämä käyttöliittymätiedosto, ja nyt kun tuplaklikataan tätä ja koneelle on asennettu toi Skenebuilder, niin sieltähän pompsahtaa tämä editori, jolla tätä graafista käyttöliittymää tehdään. Eli siis tämä on täysin ok, jos tätä haluaa käsin tätä XML-tiedostoa muokata, mutta se on huomattavasti helpompi täällä editorin kautta. Eli tässä on se meidän ohjelmaikkuna, kasvatetaan sen kokoa vähän, tämä on ihan hiirellä siirtelyä tämä kaikki. Tehdään nyt jo sellainen pieni simppeli ohjelma, eli muokataan tätä pikkasen, eli tuohon laitetaan lisää tekstiä. Noin. Ja me halutaan tähän, täällä on jossain se labeli nyt. Missä se nyt meneekään? Tuolla. Otetaan se tosta ja siirretään se vaikka tuohon ja tehdään sille enemmän spacea. Eli se nyt voi olla vaikka tossa noin. Ja nyt meillä on tuo lisää tekstiä nappulla. Siirretään sitä vielä vähän tuonne päin vaikka. Nyt se menee siihen kiinni koko ajan. Minä sitä halunnut. Noin. Me nähdään, että meidän täällä pohjan päällä, joka on tässä tapauksessa Anchor Panee, niin tämän päällä on nyt siis olemassa nappula, jossa lukee tuo lisää tekstiä. Sitten meillä on olemassa tämä labeli täällä näin. No, täältä me löydetään täältä vasemmasta reunasta kaiken näköisiä juttuja. Ihan kaiken näköistä, eli me voidaan jotain taulukkoa ruveta piirtää, jos sille päälle sattuu. Eli nämä pohjat, minkä päälle rakennetaan, niin nämä on tällaisia konteinereita. Mutta tämä riittää nyt, että meillä on tuo yksi konteineri tuolla. Me halutaan sinne jotain muuta. Button, no heitetään sinne toinen button, eli tällainen
Jenson Button, mistä me saadaan tuota tyhjennettyä tuo tekstikenttä. Tuota siihen, että tyhjennä. Sitten me haluttaisiin vielä joku komponentti, että me saadaan lisättyä tuonne tekstiä. Siihen löytyisi varmaankin sellainen kiva kuin text field, onko se nyt tai input field, mitä mä tässä nyt haen, kyllä. Eli lisätään se tuohon kohtaan. Ja sitten mä haluan vielä sinne tuollaisen vertikaalisen sliderin tänne vasempaan reunaan, näin. Ja tää voidaan tallentaa, Ctrl+S sen tallentaa. Sitten hyökätään tänne NetBeansin puolelle, että voidaan ajattaa. Niin kuin nyt näkyy, se generoi toi, kun painoin täältä tuon Ctrl+S eli save, niin se generoi silloin, juuri siinä hetkenä tämän FXML-tiedoston kohille. Eli nyt meillä on kaikki toi äsken hiirellä piirretty, on tässä XML:nä. Nyt jos mä ajan tämän ohjelman, tämä toimii nyt edelleen vastaavalla tavalla, eli tuossa on yksi nappula, mikä vaihtaa tuota noin, sitten meillä on tässä slider, ja tämä ei tee yhtään mitään, ja tähän voi kirjoittaa, mutta sehän ei mitään, tämä vaikuta mihinkään. Eli näin. Eli me lisättiin tänne nyt komponentteja. Meillä on nyt siis tota kaksi nappulaa, labeli, tällainen syöttölaatikko ja slider, eli yhteensä 5 komponenttia. Ja näille me haluttaisiin jotain toiminnallisuutta. Mennään kurkkaa tuota lisää tekstiä, koska tämähän oli jo tämä nappula. Täältä näin. Eli täältä oikeasta raudasta me löydetään sitten niinku kaiken näköistä säätöä tähän. Eli me voidaan esimerkiksi vaihtaa lisää tekstiä nappulan fonttikokoa ja tyyliä ja värejä ja keskityksiä yms. Tosin mä en nyt ihan tiedä, mihin tämä vaikuttaa tässä nappulapuolella. Mutta joka tapauksessa täältä siis löytyy tällaisia kaikkia ulkoasujuttuja. Tuosta se varmaan menee vähän niinku piiloon. Nyt se hävisi sieltä se koko nappula, mutta eihän me sitä haluta. No, kuitenkin. Mutta tämä ei nyt rajoitu pelkästään tähän, eli meiltä löytyy sitten täältä myös layouttia, eli täältäkin voidaan käydä säätämässä vähän marginaaleja ja tollasia. Mutta sitten täällä on se kaikkein tärkein, eli tämä koodi. Eli nyt me on kerrottu tänne, että tämän nappulan ID on button, ja sitten meillä on täällä yksi on action, eli tässä kun painetaan tätä nappulaa, niin silloin me kutsutaan tämän nimistä metodia, ja se metodihan meiltä nyt löytyy sitten täältä. Eli me halutaan nyt näille muillekin nappuloille vähän vastaavia juttuja, eli pistetään ton nimeksi nyt sitten vaikka clear button, ja sitten keksitään sinne tota clear action, ja tuota tälle pitäisi antaa, tää on nyt sitten nimeltään input field, ja tää on nimeltään size slider, noin. Nyt tallennetaan tää, nyt meidän JavaFX täällä herjailee, että täällä ei ole olemassa tota juttuja, mutta niistä ei nyt tarvitse tällä hetkellä murehtia. Eli nyt me on, tänne on generoitunut taas uutta koodia. Ja se ilmoittaa, että handler method not found. Tuosta ei nyt pysty painamaan. Mutta tännehän me halutaan ne kaikki tavarat, eli jos me painetaan tähän nyt tähän käyttöliittymä tiedoston päälle, ja täältä painetaan make controller. Ja nyt se generoi meille tähän controller-tiedostoon valitut, vaaditut jutut, eli meillä on tähän alkuun määritetty tällaisella JavaFXML-syntaksilla, että meillä on nämä kentät olemassa, ja toi tuossa alussa tekee, tarkoittaa sitä, että tämä on tämän käyttöliittymän elementti, komponentti. Eli meillä on nyt ne 5 systeemiä täällä käytössä, eli meillä on toi meidän perusbuttoni, mikä tähän tuli tähän ihan väliin, siis suoraan, kun luotiin tämä projekti. Ja sitten meillä on tämä meidän toinen nappula nyt olemassa. Eli
muokataan tätä nyt vaikka sillä, eli no mä haluaisin tän nyt siis, että kun me painetaan tästä lisää tekstiä nappulasta, niin tää ei lisäisi koko ajan tänne sitä hello worldia, vaan tästä input fieldistä oleva teksti. Katsotaanpas, miten se onnistuisi. Eli nyt me ei haluta lisätä sitten tätä hello worldia, vaan me halutaan lisätä tuolta input fieldistä. Eli meillä oli tällainen kenttä kuin input field. Ja pisteellä katsotaan, mitä sieltä löytyisi. Nyt se latailee listan, mitä me sieltä löydettäisiin. Tällainen get text voisi olla varmaan ihan hyvä. Eli nyt me laitetaan tuon labelin set tekstiksi tämän input fieldin get text. Vaihdetaan toi, että text added. Katsotaan mitä tapahtuu, ajetaan ohjelma. Eli nyt ei tapahdu mitään. Se sanoo, että text added, mutta meillä ei ole mitään tekstiä. Pistetään foobar. Nyt se foobar meni tonne input fieldiin. Ja täällä ei tapahdu mitään. Täällä ei tapahdu mitään. Okei. Eli ihan onnistuttiin siellä, mitä haluttiin. No, sitten tää tyhjennysnappulahan oli ajatus, että se tietenkin tyhjentäisi tämän, eli label, mitäs meiltä löytyisi, löytyisikö meiltä jotain clear-metodia, ei löydy, mutta ei hätää, meillä löytyy täältä sitten se set text, ja annetaan sille tyhjä stringi, katsotaan mitä tapahtuu, eli tekstiä, tyhjennys, jeps, onnistuu, eli jos me laitetaan tänne foobar, jos me laitetaan tänne tyhjä teksti, niin senkin se tyhjentää. Tämä ei ole nyt ihan hyvä, että me saadaan sen periaatteessa. Meillä on nyt sama toiminnallisuus kahdessa nappulassa, eli eiköhän muuteta vielä lisää tekstiä niin, että se todellakin lisää sitä tekstiä. Eli label. Meillä ei täällä ole taas sellaista nappulaa kuin add text, mutta me saadaan se get-teksti, joka palauttaa sen tekstin, ja lisätään siihen tuo input-fieldin tuoma teksti. Eli mitäs nyt tapahtuu? Foo, jeps, ja välilyönti bar. Nyt meillä lukee siellä foo bar, ja nyt se voidaan sitten tyhjentää tällä nappulalla. Mutta ei enää, tällä me voidaan nyt lisätä tuota baaria, nyt sitä menee tuonne vaikka kuinka paljon. Jees, no nyt olisi sitten kiva, jos me tällä sliderilla saataisiin muutettua tuota fonttia tuosta noin. Toi bar-sana kasvaisi isommaksi pienemmäksi. Mitenkäs me semmonen onnistuttaisiin? Tässä ei nyt, eli hypätään tänne puolelle ja näihin me luotiin toi on actioni. Mitäs meiltä löytyisi sitten täältä sliderin puolelta? Täällä ei ole sellaista kuin on action. Pitää siis valita nyt joku muu. Tää on nyt, täälläkin tää on lajiteltuna tää. Eli ensin meillä on tällainen perus action, eli tuon buttonin tapauksessa se on sitä, kun se painetaan. Ja sitten löytyy tällaisia track and drop, keyboard, mouse, rotation, swipe, touch, zoom. Eli tämä toimii myös tuollaisella kosketusjutulla. No, nyt haluttiin siis sliderille tehdä jotain siinä tapauksessa, kun sitä slideria siihen kosketaan. Eli ei se ole track and droppia, vaan se on, no ei se ole mouse, tai se voisi olla. Keyboardillakin tietysti säädetään, mutta pitäisi taas mausilla, eli mikäs me täältä nyt valittaisiin? Toi voisi olla toi scrolli ihan hyvä. Eli silloin kun me No katsotaan, tästä nyt päästään, eli laitetaan sinne uusi actioni, eli halutaan slider change, eli silloin kun se slideri vaihtuu, niin sinne laitetaan noin, nyt se tallennettiin, ja taas käydään generoimassa täältä tämä make controller, eli nyt se lisäsi meille tänne slider change.
kohdan. Ja sen olisi tietysti voinut laittaa sliders change action, mutta en nyt laittanut. No, eli nyt me halutaan sitten tässä sitä tekstin kokoa muuttaa, eli se on se label, on se meidän elementti, jonka tekstin kokoa halutaan muuttaa. Mitäs me löydettäisiin täältä? Taas joku set voisi olla ihan hyvä, katsotaanpa. Set font. No sehän voisi olla sellainen ihan... ihan jees. Eli löytyy metodi set font ja se ottaa sisäänsä fontin. Okei, no annetaan sille sitten fontti. Noin, nyt sille annetaan uusi fontti. No mitäs tää nyt sitten NetBeans ilmoittaa, että meillä ei ole olemassa tuollaista fonttia, eli se pitää importata. Ja me ollaan nyt tekemässä nimenomaan Java FX, joten tuo otetaan kyytiin. Nyt se importtaisi sen. Nyt se ei enää herjaa samasta asiasta, vaan se herjaa tällaista konstruktorille ei ollut. Sinne piti antaa siis sille fontille vähintäänkin joku numero. Ja sehän, se numerohan me löydetään, se fontin koko siis sieltä sliderista. Eli slideria. Se nyt ei ollut mikään slideri, kun se oli nimeltään size slider. Mitäs täältä löytyisi sellaisia kivoja? Get, min, max, no ei ne ole sitä, scale, ei vastaa sitä, value, no sehän on just se, mitä me halutaan, eli sen sliderin arvo. Nyt me saadaan vaihdettua se fontti siihen. Katsotaanko tauhma ajeta, mitä tapahtuu. Eli pistetään sinne foobar, sit lähdetään slidaamaan. Ei tapahdu yhtään mitään. Eli olemme koodanneet jotain väärin. No nyt me lähdetään sitten debukkaamaan tätä, eli onkohan se slider change edes onnistunut tässä näin. Eli laitetaan tonne tällainen debug printti tähän näin, eli tää pistetään konsoliin tulostamaan slider changed silloin kun se slideri on sitten muuttunut, ja kurkataan nyt uudestaan. Eli eihän se tulosta mitään sinne. Nyt se tulosti, koska mä käytin tätä hiiren scrollia, eli me ollaan laitettu se väärään paikkaan. Katsotaanpas mitä eli nyt siellä on, nyt mä lähden scrollailemaan, niin nyt se vaihtaa sitä silloin kun mä scrollaan, eli nyt tulee aika isoa fonttia. Eli tämä ei ollut oikeassa paikassa, etsitään sille joku muu. Eli kyllähän mä sen edelleen pitäisin täällä siis hiiren puolella, eli silloin kun me liikutetaan sitä hiirtä. Silloinhan siellä joku vaihtuu, eli siirretään se tohon noin. Ja tallennetaan tämä. Katsotaan, ajaantuuko tämä nyt. Ja kuten huomataan, nyt saatiin virhettä. Eli ohjelma ei siis toimi enää. Täällä ei tapahdu yhtään mitään. Ja ongelma on siinä, että me ei nyt... Eli katsotaan täältä uudestaan tuo make controller. Ja nyt meillä on slider change. Eli täällä äskeisessä oli käytössä scroll eventti ja nyt me vaihdettiin se mouse eventti. Eli tehdään se nyt tälleen, että heitetään tuohon tuo mouse eventti. Ja tuohon alkuun täytyy nyt tietysti sitten laittaa tuo fxml. Ja tää on nyt tietysti ihan turha, koska se on nyt kopio tuosta toisesta. Katsotaanpa sitten, haluttaanko nyt olla siinä tilanteessa, että ohjelma on sellainen halutti. Eli lisätään teksti. Ja sitten lähdetään muuttamaan. Kyllä sitä tekstin kokoa muuttaa, mutta tämä on vähän ikävä, kun se menee aika isoksi ja aika pieneksi.
Eli kun tuolla tekstin koko on nolla. Eli palataanpas tänne slideriin ja kurkataanpas tänne sliderin puolelle. Eli meillä on täällä sliderin propertiesissä minimi on nolla ja maksimi on saattaa. No se on vähän huono. Laitetaan, että se fontti vaihtuu 10-20. Tässä voidaan sitten myös niin kuin oletusarvo antaa ja kuinka paljon on sellainen siirto ja niin päin pois. Sen lisäksi tuossa voidaan laittaa tuollaiset tikut tonne. Ja nyt se näyttää siellä vielä arvotkin. Noin se näyttää tuollaiset, jos me halutaan nyt tällainen tehdä. Mut no, annetaan olla. Tallennetaan. Ja ajetaanpa sitten. Mitä saatiin aikaiseksi? No niin, eli foobar. Noin. Ja sitten nyt sitä pystytään kasvattamaan ja pienentämään. Jes, tää ei nyt ole vieläkään vissi ihan oikeassa paikassa toi. Eventti, koska tää nyt toimi ihan niin kuin mä olisin kuvitellut, mutta tällä kyllä pärjätään. Katsotaanpas. Joo, eli on mouse moved. Vaihdetaan se Eli kun me siirretään jotain, niin se voisi olla sellainen ihan varteen otettava. Saataisiko me nyt se pelaamaan niin ajatus? No niin, nythän se osuu kohdalle. Eli näin me saatiin tällainen ohjelma, joka joka tekee jotakin. Ei tää tosiaan tää graafisen käyttöliittymän tekeminen ole tän hankalampaa. Tosin nyt tehdään tähän vielä sellainen, että kun me painetaan tää lisää tekstiä, niin tää tyhjentää tän edellisen tekstin tuosta pois, eli meillä on tää, lisätään tuo teksti ja sen jälkeen toi input fieldi voidaan tyhjentää. Input fieldistä löytyy tällainen clear-metodi, jolla se saadaan tyhjennettyä. Nyt jos me laitetaan tänne foobar ja lisätään teksti ja nyt se tyhjenti tuon input fieldin. Jeps, eli kerrataan vähän. Meillä on kolme tiedostoa. Tämä ajaa sen ohjelman. Tässä se on se meidän käyttöliittymä tekstuaalisena. Ja kun me kaksoisklikataan tuota tiedostoa, niin me saadaan auki tämä graafinen suunnittelupuoli. Ja sitten meillä on tämä kontrolleri, jossa on tämä, niin kuin mitä niistä nappuloista tapahtuu, kun niitä nappuloita painetaan. Eli tänne me luodaan se koodi. Nyt jos me haluttaisiin käyttää näitä meidän koiria vaikka täältä näin, niin mehän voitaisiin ottaa ne tänne leikkimään, voitaisiin tehdä niille jotakin. Siihen palataan tuossa myöhemmin. Näinhän se oikeasti kannattaa siis tietysti tehdä. Mutta jätetään tämä nyt tällä kertaa tähän näin. Se oli siinä.